Mä oon koira luu. Ja tää on mun intro-video. Pikku juttu vielä Vähemmän seksikyyden on. Mä itses. Hei, mä oon koira luu ja tää on mun esittelyvideo, missä mä esittelen itteeni ja tämmöstä. Tässä on vielä vähän. Et oma itses, mikä tekee koralus koralu? Okei. Hei, mä oon koira Luu ja tää on mun intro-video, missä mä esittelin itteeni, joten tervetuloa tänne mun YouTube-kanavaan, okei? Okay? Tänne kanavaan on tulossa pian paljon uusia videoita, joten kansi sitten pysyy mukana. Heippa!